Robotit. Kuten varmasti huomasitte, tämä titaanilevy on paljon vahvempaa kuin teräs, ja siksi NASA käyttää sitä avaruussukkuloidensa raaka-aineena. Olisit käyttänyt tuota robotissas. Tämä aine taitaa olla hieman kallista teille. Mistä puheen ollen, muistattehan, että robottikilpailu pidetään tänään iltapäivällä. Ja toivottavasti olette valmiit siihen. Ootko sä valmis? Entäs sä, Herb? Ei hätää. Tuutko katsomaan mun luomusta koulun jälkeen? No, näytä se. Mä odotan. Tadaa! Mikä toi hirviö on? No, meidän tiimin robotti Rautasisi. Mitä? Kuinka sä voit nimetä ton hirvityksen mun mukaan? Se on kunnianosoitus. Ja vaikka se on ruma, niin se toimii. Herb, tee jotain! Ei hätää. Pari säätöä, niin se on kunnossa. Parasta ois! Muuten Jeremy Kamunen nolaa sut taas! Tän on pakko voittaa! Jos ei voita, saat kenkää jengistä! Samoin sä, Nikolas! Eipä hätää. Mulla on ratkaisu kaikkeen. Tässä on kivi 2. Siistiä! Kivi sai leikkikaverin. Yhtä söpö kuin alkuperäinenkin, onneksi olkoon. Niin, mitä meidän pikkurobotti? Haluatko ruuvin? Sori, en ehtinyt ulkoiluttaa sitä. Se tarvitsee öljynvaihdon joka päivä. Hei, mennään! No niin, nyt voitetaan tää juttu! Nähdään myöhemmin, Ailiita. Ilmoittele, jos jotain outoa tapahtuu Liekossa. Varmasti, mutta toivotaan, että ehditte voittaa kilpailun ensin. Moi moi!
voitettu! Aivan on finaalin aikaa! Tässä nurkassa Rautasisse. Ja täällä kivi 2. Jeremy vastaan Hep. Onpas jotain uutta. Ja Jeremy voittaa. Voi tätä jännitystä. Muistakaa, että robotit eivät saa käyttää fyysistä voimaa. Kätelkäähän. Anta mennä. Ensimmäinen, joka saa 5 koria, voittaa. Aloitetaan. Hei Jeremy! Kuuletko sä? Jeremy! Hienoa, mutta robotti on ruma. Isi! Jeremy, vastaisit nyt! Huh? Tauon paikka. 5 minuuttia. Hyvä, jatka vaan samaa rataa. Ottelupallo. Oi ei! Uskomatonta! Anna mennä, Kivi! Yes! Nyt ei nyt. Me voitettiin! Jes, me tehtiin se! Hienoa ja kiitos kaikille osanottajille. Tämän vuoden robottikilpailu on ohi. Muistutuksena 9B:llä on liikuntaa 5 minuutin päästä. Ei se mitään, Jeremy. Älä sure. Ei aina voi voittaa. Mutta mitä tapahtui? Mä voin näyttää. Katsopa tätä.
Ja että sellaista peliä. Hän huijasi. No, onko mä vielä mukana jengissä, hä? Joo, me voitettiin, mutta se on silti rumin robotti ikinä. Herb, tuppas käymään hetkeksi. Apua! Täh? Mistä tuo tuli? Hei, mitä te täällä teette? Teidän pitää lähteä! Mietitkö sä samaa kuin mä? Xana. Jos se on se, Ailita on varmaan yrittänyt saada yhteyttä. Alita, Jeremy, vihdoinkin! onko kaikki ok? Ei oikeastaan. Xana on aktivoinut tornin ja mulla on blokit perässä. Ja meitä jahtaa valtavan kokoinen robotti, joka aiheuttaa kaaosta kaikkialla. Kuinka Xana on voinut tehdä sellaisen? Voi kun tietäis, mutta se on varma, että meitä se jahtaa. Okei, Ulrik ja Jumi, yrittäkää te pysäyttää se. Mä ja Odd mennään tehtaalle auttamaan Ailiitaa. Pitäkää kiirettä. Mennään! Onnea matkaan ja pitäkää ajan tasalla. Joko? Joo. Hei, vaikuttaa siltä, että tää kaveri on jo käynyt tehtaalla. Entä jos se tehtiin siellä? Oh. Katso tuota! Se ei anna periksi! Mä en pääse käsiksi mihinkään. Ohjelmat, skannerit, holokartta. Kaikki on suljettu. En voi siis lähettää sua liekoon. Onko ideoita? Eipä juuri. Pitäisi löytää robottispesialisti. Hei, Ulrik. Jeremy, kuinka siellä menee? Ei kovin hyvin. Xana on tehnyt robotin tehtaalla ja sotkenut kaikki ohjaukset. Me ei päästä liekoon. Robotti on siis eliminoitava! Jeremillä on kiire. Ei ole aina, joka tietää roboteista. Ketä sä ajattelit? Herbia. Ei kai meillä ole vaihtoehtoa. Se pitää löytää vauhdilla. Odd, kytke IDE. Tehty! Yes! Sä oot Nero, Jeremy! Sä tuut mukaan. Hei, minne te menette? Tulkaa takaisin! Koulu evakuoidaan! Ah! Sun pitää auttaa meitä. Autatko meitä purkamaan ton robotin? Sori, mutta ootte väärässä jengissä. Se on vaaraksi kaikille. Mä sanoin ei. Mitähän Sissi sanois, jos tietäisi, että oot huijari? Mitä? Millie ja Tamia kuvasivat koko jutun. Meillä on todisteet. Hyvä on, mut jos kerrotte... Pysy tässä! Mä hoidan ton tyypin! Älä tulla. Sun olisi paras saada toi sammutettua. Mä saatan pystyä siihen, mutta tarvitsen oven poraa. Jeremy! Mä löysin sen aktiivisen tornin. Et voi mennä yksin. Mä menen! Okei, mutta mä en tiedä, toimiiko skannerien ohjain kunnolla. Ei sitä ehdi testata. Anna mennä vaan.
Lähetän sut vuoristoon. Siirrä Odd. Skannaa Odd. Virtualisoi. Odd, kaikki ok. On! Mä pääsin tänne! Hienoa. Ailita on vähän pohjoisempana. No niin, toivotaan, ettei sitä ole tehty titanista. Ajelina! Tuolla. Meidän pitää tehdä pieni kierros. Xena! Ei! Älä satuta häntä! Hei, Ulrik! Tuhottiin se! Teidän takana! Lasernuoli! Varo, Odd! 50 elämäpistettä jäljellä. Kiitti, mut meillä ei lasketa! Ootko kunnossa? Toinen on tulossa. Hör, pakko myöntää, sun tekelees teki ihmeitä. Kiitti. Mun pitää nyt mennä, mulla on paljon tekemistä. Ei tää mikään kesäleiri ole! Käske Ulrihin ja Jumin laittaa vauhtia! He tulevat kohta. Mä en usko tätä! Kamalaa! Meidän pitää mennä liekoon! Jeremy, paljonko pisteitä? Enää 10. Sun pitää hypätä. Okei, Jeremy, missä mennään? Odd on ihan lopussa. Mene skannerille. Selvä. Tää ei ikinä loppu! Mene sisään. Siirrä Jumi. Skannaa Jumi. Virtualisoi. Okei, keskity kierrosnopeuteen. 2 hirviötä.
Me vain, mä hoidan tuon viimeisen. Palataan menneisyyteen. Ottelupallo! Anna mennä, Kivi 2! Voi ei! Nyt ja nyt! Ja tämän vuoden robottikilpailun voittaa Jeremy. Okei, kätelkää nyt sitten, siitä vain. En ikinä! Huono häviäjä. Ei se mitään. On hänestä hyötyäkin. Tää? Sanos vielä. Tuu, me kerrotaan sulle koko tarina. Mä tiesin! Sä oot loser ja niin on robottiskin! Ote